Selvitä koepalasta, onko pinta maalattu öljymaalilla vai vesiohenteisella akrylaattimaalilla. Jos maalikalvo on taipuisaa, on kyseessä vesiohenteinen akrylaattimaali. Öljymaalin maalikalvo on kova ja napsahtaa poikki taivutettaessa. Valitse huoltomaali aiemman maalipinnan mukaan. Akrylaattimaali sopii sekä öljymaalin että akrylaattimaalin päälle. Valitse haluamasi sävy ulkovärikartasta ja varmista sävyn sopivuus koemaalauksen perusteella. Ota irtolika pois teräsharjaamalla ja skrapaa irtonainen maali pois. Kaikkea maalia ei tarvitse saada pois, mutta koko seinän pinta tulee käydä lävitse. Pese maalattavat pinnat rensa fasade julkisivu- ja homepesulla. Levitä pesuaine harjalla alhaalta ylöspäin edeten. Huuhtele pesuaine huolellisesti pois puutarhaletkulla. Anna kuivua yön yli.